Morjesta. Mulla on tämmönen halpis 150 wattin akkutesteri, mikä hajos ihan omaa vikaa. Mä unohdin tästä nollata nämä säädöt. Elikkä mä kytkin sen tähän mun 24 voltin akkuun. Ja mulla oli siellä säädöt valmiina 12 voltin akulle. Niin sehän nyt tietää, että mitä siinä käy. Elikkä tää päästi toimintasavut pihalle. Tai no, ei nyt hirveän pahasti, mutta vähän se haisi joltakin kumminkin. Eli tätä vikaa aloin tästä jo selvittämään. Elikkä mulla oli tää on 150 wattia. Ja mulla oli pyynti semmonen 240 wattia, niin eihän se montaa sekuntia sitten kestänyt. Enkä mä kerjy näitä ruuvaa näitä mun säätönuppeja tästä näin sille teholle, niin en kerännyt pistää niitä pienemmälle ennen kuin se kärvähti jo. Elikkä täällä on tämmönen MOSFEtti. Näkyy täällä, elikkä tämä näin. Mikä nyt ainakin on hajalla täältä 100 varmasti. Elikkä meidän pitää tämä tuonne ainakin nyt vaihtaa. Siis mähän en oo mikään hirveän hyvä näissä sähköhommissa. Kyllä mä en osaan vaihtaa, jos mä löydän jonkun hajonneen komponentin, mä osaan sen kyllä vaihtaa. Mutta sen hajonneen komponentin löytäminen, se on se ongelma. Mutta tämä tässä on kohtuu yksinkertainen. Ja tämä täällä oli hajalla. Ja saadaan testattua tuo aika helposti. Ihan vaan yleismittarilla. Piipataan tästä nämä jalat vaan, niin me kuullaan tätä aika helposti, jos se on hajalla. Joo, eli täällä on oikosulku nyt. Ja tämän mä testasin jo aikaisemmin, että täällä ainakin on nyt vikaa varmastikin. Niin mä tilasin tänne uuden tommosen MOSFETin, eli täällä on tämmönen. Se nyt ei sinne varmaan näy mitenkään tämä, mutta kummiskin, niin tämä on. Tää nyt en halua tarkentaa tänne ollenkaan, kokeillaanpas. Täällä on tämmönen IRFP 260N. Tämmönen MOSFEtti. Tosiaan täältä, mikä täällä on, niin täältä puuttuu se N. Tää nyt ei tahdo taas tarkentaa ollenkaan, mutta otetaan tää vanha komponentti täältä pois. No nyt näkyy vähän sen jotakin. Niin nypätään tää vanha MOSFEtti täältä pois. Ja täällä on tää uusi, niin vaihdetaan tää tonne tilalle. Ja toivotaan, että tämä toimii. Elikkä no tän irrottaminen nyt ei oo mikään haastava homma. Elikkä tuolta vaan kuumennetaan nuo ja nypätään tuota pihalle. Elikkä mulla on tällainen halvis kaasukolvi, vaan ei ole mikään ihmeellinen. Tää on joku aivan halpis IKH. Mulla oli ennen tämmönen vähän parempi remeli, mutta tää hajosi. Ja mulla ei oo mitään semmoista kolvausasemaa. Mä oon kyllä ajatellut semmosen hommata, mutta kun tekee autojuttuja, niin tää on aika kätevä tämmönen kaasukolvi vaan. Tommosia pikaisia juttuja. Ja kokeillaan saada tämä täältä pois nyt ekana. Ja pitää tosiaan laittaa tää tänne sitten oikein päin. Tää uusi, että
Ei laita sitä väärinpäin vaan tonne. Ja tosiaan tääkin on aika heikos hapeesta tää mun kärki on, mutta eiköhän nämä tästä lähde. Tosiaan mun piti tosta akusta tehdä jo aikaisemmin tuo video, mutta eihän mä sitä pystynyt tekemään, koska tuo hajosi tämä mun testeri. Ja ihan omaa vikaa oli, kun oli liikaa pyyntiä tuo. Noin. Ja se sieltä lähti. Sitten mä otan pistää tonne vaan uusi tilalle. Seuraavaksi. Pitää vaan katsoa, miten se tänne tulee ja pistetään se kiinni. Eli tämä tulee tänne. Näin, eli tämä, mikä puoli meidän pitää saada viilennettyä tällä tuulettimella, se tulee tietenkin ylöspäin. Eli noin vaan tonne. Nyt se olisi siellä paikallaan, sitten mennään toiselle puolelle ja mietitään täältä ja samalla painetaan toista puolta sisäänpäin. Nyt se alkaa olla aika lähellä täällä. Vähän vaan vinossa. No. Nyt se alkaa olla siellä niinku suhteellisen lähellä niin kuuluukin. Sitten vaan kolvataan täältä nämä kiinni. Nämä meidän jalat. Noin. Nyt se näyttäisi ihan järkevältä. Pitää tuosta pätkästä noin ylimääräiset vaan pois. Joo. Sitten voitaisiin
laittaa tänne vähän jotain uutta tahnaa, että saadaan ja puhdistaa nämä vanhat täältä pois, että saadaan tuo lämmön siirtymä mahdollisimman hyväksi. Mitä Katti huutaa siellä? Noin. Tämä on jotain ihan tämmöstä heatsink compounds tietokonehommiin tarkoittaa jotain halpista. Mitä Katti sillä oikein huutaa? Ei ole tommonen kauhea. Kyllä sä pääst pihalle vielä. Tätä kannattaa kun ihan vähän laittaa. Tätä menee niinku... Voin sanoa, että tätä menee ihan älyttömästi tai älyttömän herkästi liikaa. Noin, tuo riittää aivan. Tuossa on aivan liikaa, mutta no. Ei se niin justiisa. Sitten lyön tämä vaan tästä paikalleen. Mites tämä edes oli täällä? Niin se piti tonne vaan sujauttaa. Nähtävästikin. Ehkä tämä meni niinku tonne ja tämä toinen puoli. Sitten painettiin vaan täältä. Noin. Ja täällä on hyvin näköjään osu tuo meidän MOSFEtti tonne. Mä voin pistää tuosta MOSFETista linkin tähän tuosta oikeasta, jos jollakin tulee tämä sama ongelma tulemaan. Ja voin tästäkin pistää linkin. Ei oo kallis. Mutta joo, kokeillaan nyt toimiiko tää. Elikkä viimeis kokeilin tää meni hajalle, koska mulla oli nää rullat täällä liian isolla. Eikä nää kuuluu pistää aina minimiin. Mutta koska mä aina oon käyttänyt vaan 12 voltin akkuja, mitä mä oon täällä testaillut, niin eihän mulle tullut mieleenkään ollenkaan, että se voisi vaikuttaa niihin watteihin, vaikka totta kai se vaikuttaa. Eikä meillä on tämmönen akku täällä. Tää on tuo tommonen Botione merkkinen akku. Tää on aika hyvä akku ollut. Ainakin omasta mielestä. Tosiaan tästä muuten tehdä video, mutta mä viimeksi tän kärväytin tän vehkeen, niin jos tää nyt ei kärvähtäisi tällä kertaa. No niin, ja sitten olisi totuuden hetki. Toimiiko tämä? Elikkä tänne tulee virta täältä päästä. No pari tommoista erilaista. Ehkä tosta voi kytkeä. Mä pistän tätä ihan vaan tommoseen puhelimen laturi. Tää tulee virta tietenkin aurinkopaneelilta, eli ei maksa mitään sekään. Mutta juu, katsotaan. Ainakin tää päälle lähti. Juu, lämpötila 26 astetta. Näkee vähän se fetti lämpäs, kun mä sitä kolvasin. Sitten lähdetään vaan pyörittelemään. Tämähän toimi. Mitä ihmettä? Sata wattia. Kyllä. Tämä on niinku se karkea ja tässä on hieno se tää toinen. Kokeillaan nyt tonne 200 asti. Tosiaan viimeksi mulla tää säätö jäi tätä liian isolle. Nythän se pitää olla puolet pienemmää tää säätö, kun
on puolta korkeampi jännite. Kokeillaan tuonne 200 asti, niin toimiiko tämä? Huhuu! 200 wattia. Kyllä. Toimii ja lämpökin pysyy musta paremmin kuin ennen. Mitä ihmettä? Tämähän oli se 150 wattin malli. Mutta muistaakseni tää oli niinku 180 wattia max. Ja 150 wattia jatkuva. Ja tästä saa nykyään mun mielestä 200 wattinkin mallia jo valmiina. Tää lämpöä vähän tarkkailee tossa noin, niin katsoo miten paljon tuohon kärsimättä watteja sitten pistää. Mä oon sitten maksimissaan 80 pitänyt lämpötilaan tässä näin, kun mä oon testannut näitä akkuja. Mutta jes, se tuli kuntoon. Toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin. Ainakin mulle oli, että pääsee jätä akkua testailemaan tällä. Mun tosiaan pitää akku testata jo ajat sitten, mutta tähän meni nyt vähän aikaa, kun tuo hajosi ja sitten mulla meni motivaatiota ja sun muuta. Että tästä tulee videota tästä akusta pian. On erittäin hyvä akku ainakin tähän mennessä, mutta saa nähdä, että tuolla me täältä saadaan wattitunteja sitten pihalle oikeesti. Tämähän on siis 24 voltin ja 60 ampperitunnin. Mutta juu, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens! Pieni lisäys tähän loppuun vielä, eli nyt tästä saa irti 200 wattia tuohon 80 asteeseen ja ennen sai 180 wattia. Eli tuo uusi MOSFET on vissiin jonkun verran parempi kuin se vanha. Tai sitten se lämmön siirtyminen tosta vaan on parempaa nyt. Mutta joo, ei ollut kyllä huono homma tämäkään ollenkaan.